vähän leveämpää kompo, mutta ei me vannettu. Kyllä se on tämmöisellä ilmalla oikein rikos olla pimeässä tallissa. Ei se auta, pakko jatkaa. No niin, katsotaan mitä täällä on. Tiedottaa nuo osoitetiedot pois tuossa äsken. Eli paketteja ei ole aukottu vielä. Kyllähän tämä budjetti on paukkunut aika raakasti yli, mitä olen ajatellut tämän auton kanssa. Koska minun piti vaan heittää pelkkää ohjaaseen tekniikka sinne keulalle, joku pikku hyrrä ja jäälle, ei tehdä oikein mitään, mutta väriin päälle. Mutta kun tehdään, niin tehdään sitten vähän paremmin. Tosiaan tuossa tuli haettua noihin korikiinnikkeisiin, eli niistä tehdään tämmösiä. Upotetaan tuonne helmaan. Upotetaan helmaa ja tuossa se puki, missä on tappi, että auto pysyy ilmassa sitten. Joo. Paljon. Siinä olisi kotelot ja akselikorvat. Sitten Panhardille. Nää olisi hyvin voinut pokata itse, mutta tuli otettua nämä pellit, koska mä teen näistä mallia, mä teen toisen auton samanlaista. En kyllä niin paljon maksanut, se on sama vaikka tilaakin. Semmonen toimitus tällä kertaa. Nyt lähdetään sovittelemaan, että miten nää istuu. No istuuhan ne on tehty. Miten tähän koriin istuu, tämä on muuta. Jatke. Joo. Piti vähän leikkiä puukkosahan kanssa. Kyllä ne. Sieltä ne rumat kotelot lähtee. Kaarki piti pilikkoa. Tosiaan, tää sai tonne pystyiskarikoteluille asti suoraan nuo kaart, ei tuohon. Joo, vähän turha isot nuo reijät on, mutta eikä me siihen jotain keksitä täytteeksi. Voi, että leikkaan koko tuo takalattia irti, niin saisi sille siistisesti tehtyä kokonaan. Että ei ole mitään, tekisi oikein suorasta pellistä silleen nätisti. Katsotaan, katsotaan. Ei muuta kuin jatketaan. Pikkusen täällä pilikottu ja muuta. Pikkusen kääntää tuota alhaalta vielä, niin se on tuolla kiinni oikein ja tuukin saako painaa, niin raot on kiinni. Onhan siinä ollut vähän työt. Mä uskon, että mä leikkaan kaikki tuolta pois, niin tulee kerralla siisti pelitetään tuota kaosa kunnolla, niin saa tehdä kunnon pokkauksilla tuommoista jutut sinne. Eikä tästä ihan hyvää tuu. Pikkusen vielä. Näitäkin painaa sivulle ja joo. Kyllä tähän vielä sopiva kehikko saa ja jaksaa vaan tehdä. Siinä olisi perälle vähän tilaa. Se onko heittää paikalle. Vielä joutuu vähän leikkoita tuomaan. Tälläkin päästään kohta jäälle, kun saa koneen pysymään paikoilla. Voi olla, että ihan kiitettävästi vetoi.
Nyt veti jo etupääkin. Eka oli niinku takavetoon, että sä nykäsit ja sitten lähti. Takas talli. Täällä on kylmä. Semmosta täällä välillä. No niin, seuraava päivä. Vihdoin päästiin talliin. Piti käydä tuolla matkahuollossa hakemassa. Tuo kuminen RS spoileri. Nää on pehmiä. Tässä pistää vähän myyntiin, noita voisi se alumiinisen myyä, kun mä sitä laitan, niin kyllä sai tommosen orkkiksen. No hyvä, kun löytyy noita orkkisosia. Vielä ratti puuttuu ja pätkiksestä. Sitten olisi tyytyväinen. Ei kai saa ottaa muuta kuin vaihtaa kamppeet ja alkaa projektin kimppuun. En viitti pistää timelapsea päälle, kun hitsailee. Turhaa tulee pian kipineitä tuohon kameraan, mutta oikein se siitä. Vähän kuuma vielä. Ja siitä muotoutuu. Ei silleen pahan näköinen, että saa vielä linkkikotella tuuet ja kaikki. Olisikohan tää nyt se Pro F vai mitä tää on? Tää on oikein kunnon koteelot. Jos kyllästyy turpoiluun, niin menee vaikka sinne. Tois toinen puoli hitsattu. Toiselle puolelle nyt. Tuo kohta tulee vielä semmonen ZFN töttärö siihen päälle ja sitten mä sivut vielä, että tulee uutta peltiä siihen, niin tulee koko matka siisti. Harmi, kun ei ole niin pitkää pokkaria ollut tuossa yhdestä palasta koko homma tai kahdesta palasesta. Mutta näillä mennään mitä on. No niin. Se olisi niin kotelo sillä lailla paikallaan hitsattu. Semmosta. Seuraavaksi tuo vaihelaatikon tunneli. Mutta ennen kuin me tehdään mitään, niin laitetaan tuo perää paikoilleen tonne ja saa katsoa tuo linjaa noille linkeille ja tulee samaa linjaa. Ja täällä laittaa perää tuonne pukkeihin kiinni ja sitten linkit kiinni siihen. Ja samalla saa tuo panhardi kiinnikkeen katsoa sitten. Voihan se hitsattava, mutta äkkiä se tulee. Voisi virtaa ja aikaa tehdä, mutta hyvä, että saatiin jotain. Seuraavaksi perää alle ja täällä ottaa linkki kiinni, että tulee oikeaan kohtaan nuo kotelot ja semmoista. Ja sitten nämä kotelot pitää poistaa ja tuohon tulee pystyiskarikotelo ja isompi rengaskotelo, niin saa ja oikeaan kohtaan kaikki. Siinä on seuraavaksi vähän homma. Kyllä. Eiköhän tää pikkuhiljaa. Sitten sisältä vähän se. Sisältä pikkusen putsattu. Ei oo enää kittikakkaa ja muuta. Sitten pitää nyt nuo leikata. Kävin hakemaan nuo takajarrulevyt. Kyllä tuli siistit. Reikiä täynnä ja kun on muutettu. Joo, siinä oli mulla tuo vanha malli. Kyllä on tyytyväinen. Ja VP tuli haettua postista. Saa säijällä ja on lisää säilyä. Pitäis pysyä perätiessä. No niin, semmosta. Ei muuta kuin jatkaa pajoittamista. Pitää vielä ottaa, että ne vetarit saa valmiiksi, niin saa ruveta sovittelemaan. Ja sitten pitäisi ruveta sovittaa näitä VP-iskareita. Lisää säiliöjuttuja, että jospas tuo
paarumi pysyisi nyt tiessä sitä kiinni. Että kahtotaan. Sitten nyt nää koteiloita saisi ruveta mallailemaan tuohon. Ja, mutta ne lähtee nuo pois, nuo tynnyrit. Pitää tehdä kaikki uutta ja sitten leikataan varmaan niinkö tuonne asti. Saa ainakin nuo palakit tonne asfalttiin kiinni. Oikein saa tiputtaa, että saa vetää oikein, että kipinät sinkoille. Että ei olekaan siitä kiinni, ettei ole pyöräkotelon tilaa. Ja sitten tulee nuo alumiinilevikkeet. Ne on joku Colin McRae-versio, kun ne tulee tänne asti. Ei ole ne perinteiset peidun-versiot. Ja sama eteen. Niin. Semmosta. Eiköhän tämä tästä. Vielä pitäisi löytää yksi tommonen vanne, niin sitten koko sarja. Tässä sovittaa alle ja kahtot joutuu laittamaan spacer, että saa ihan reunoille. Kyllä, kyllä. Ja niin, että nyt on nuo ristikko poissa ja roiskeet on hiottu ja semmoista. Ja sitten kun saa nuo takapään valmiista mun tilaa tehdä, niin ruvetaan tekemään turvakaaria. Vielä pitäisi tilata, kun mä en jaksa itse ruveta prässäilemään ne ritilät tuohon, että saa tuohon tolppaan vetää kiinni. Niin tähän tulee ihan kiinni, siihen ei tarvitsisi mitään näin, sen saa suoraan hitsat toki kiinni. Mutta näyttää ihan siistimän näköistä, kun on semmoinen ritilä siinä. Ihan sen takia, kun tähän ei muuta tähän liikkuu, ottaa kiinni, niin kehikko saa paikoille. Sitten laitetaan putki vielä siitä tuonne ja sitten vielä tuonne pyöräkoteloihin. Saa turvallisesti vetää jorpakko. Ei pitäisi käydä itselle mitään. Sehän on nyt tärkeää, että turvallisuus ennen kaikkea. No niin. Ei kai siinä. Jatketaan. Noita muita juttuja. Kaasuarkalla on loppu ja pitäisi kelaa käydä vaihtamassa. Tää kohta saataisiin täytettyä tuo pullo, kun siinä on niin vähän se enää, että ei rupea röpöttämään. Mutta jos pistetään tämä filmi ulos kohta ja ota kanava seurantaa ja sitten käy vierailemassa Facebook-sivuilla. Niin siellä tulee uusimmat kuvat. Ja sponsoreita olisi kiva saada. Tämä oikeasti tullut maksaa tämä mun jääauto aivan törkeästi. Alunperinhan piti laittaa vaan pelkkää OHC Turbo 1.3/4 ahtimella ja jäälle. Mutta tämähän on nyt riistäytynyt oikein pahasti käsistä. Mutta ensi jaksoa. Moi!